Moi, mä oon Anton Kuivanen. Keitsissä kohtaan tittelihaltija Ivan Buchingerin. Ottelusta odotettavissa erittäin mielenkiintoinen ja tiukka kamppailu. Mä odotan tätä matsia todella kovasti ja tää on mun elämäni tärkein matsi ja mä lähden hakemaan tästä voittoa näyttävää tyyliin. Ivan on taitava vapauttelu kaikilla osa-alueilla. Ottelee hyvin pystystä, painii hyvin. Kovimmat vahvuudet löytyy sieltä mattoottelun puolelta kuitenkin ja sinne Ivan todennäköisesti tätä ottelua pyrkii jossain vaiheessa viemään. Edellisessä keitsissä Ivan Buchinger otteli Jarkko Latumäkeä vastaan keitsitittelistä. Ottelu alkoi tuttuun tyyliin Jarkko komealla alasviennillä ja kaikki näytti hyvältä Jarkko kannalta. Kuitenkin Ivani kaivoi sieltä oman jiu-jitsunsa esiin ja kippasi nätisti alta päälle ja komean mattokamppailun jälkeen niin Ivan kiipesi Jarkko selkää ja kaivoi sieltä takakuristuksen kohille. Ottelu oli aika lyhyesti taputeltu ja Ivanista tuli keitsin mestari. Mä valmistaudun tähän harjoittelemaan todella kovaa. GB Gymillä Samme Hämäläisen ohjeistuksessa panostetaan tällä hetkellä kovaa kuntotreeniä, eli kondis koetetaan saada mahdollisimman hyväksi. Haetaan hyvää tuntumaa ja kehitetään hyvä paketti mun pystyottelemiseen. Mattopainia harjoitellaan paljon, jotta pystytään haastamaan Ivania myös mattoottelussa. Odotettavissa on tiukka kamppailu. Jossain vaiheessa otteluun mä lyön Ivanin kesken ja vien vyön himaan. Welcome to the game.